No terve, vaan tervettä. No tervettä, vaan tervettä. Tuossa Helsinki-Vantaan lentoasemalla ja reissu pitäisi lähteä. Ai kauhe. Tervetuloa reissun matka. Mutta tuossa Kovolle mennään. Nyt välipomppu Kööpenhaminaan ja siitä Milanoon ja sitten junaseikkailu. Mitä ei ole varattu junia. Ja lähdetään ihmettelemään pikkuisia. Tässä nyt varmaan ihan hirveän tarkkaa päiväkirjaa tässä nyt tehdään, mutta jonkinlainen video tässä tulee. Suopi nähdään minkälainen tulee. Niin. Mutta nyt on sanottavaa, että Early Bird aamupala oli siis ihan mahtava. Skandik. Aviapoliksi. Mä olin niin varautunut johonkin jogurttiin ja känttyiseen sämpylään ja jotenkin semmoiseen. Tää ei sillä ole, no, kun niistä ne Skandikki kaksi siinä. Joo. Kumpi tulikaan nimeltä, mutta joo. Loistava aamupala. Oi, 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 puuroa ja hyvää palveluakin ennen aamuviittä. Niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä vältti köhelöille. Vältti. Maistuu. No maistuu. Se on paljon parempi aamupala kuin olisi uskaltanut unelmoidakaan. Jaha, Kööpenhamina. Ja niin on hygge, niin on hygge. Kyllä. Sä nukuit ja... Mä nukuin koko lennon. Ja oli tasainen, Sassin lento oli hyvin tasainen. Ja nyt mua jännittää, että mitenköhän meidän laukkujen nytten käy. Jos ne ehti äsken, niin ehtiiköhän ne nyt? Sä näin. Mut kohta jatkuu. Millä on kohta? Tulee. Näyttäisikö siis siltä? No mä äsken olin näkemään, että tultua oli. Ei vielä nuolasta ennen kuin tipahtaa. Ja etteikö mukaan löytää? Nyt jännitetään, että milloin se juna tulee. Ei ole ihan niin kuin saksalainen systeemi, että minuutilleen. Äsken ne oli 4 minuuttia vielä. Ei sillä, että tässä meillä on jäänkin. Valitus. Vaitsi aamulla alkaa olla näyttä. Sepä yllättävää. Ja todellisesti myös ja. No, kyllä. Ihmiset voi tulla siis hirvittävän dehydraatio, jos ei niinku pikkuhiljaa saa no, aperustitse. Kiitos. Sulla joku kanaa eikä? Joku kotiutta. Tää näyttää lehtivihti. Mikäs täällä vielä löytyy? Niin mikä? No mä yritin päästä nyt tästä kartalle, että mikä tää oli. Oletko näyttely? Näyttely, niin mä yritin nyt päästä. Täällä ei aina ihan heti päästä, vaikka mä oonkin niin hirveän ineestässä skeneessä. Silti. Mutta tässä Milano Cadorno asemalla ja vetästiin tuossa noin voileivät naamariin. Niin, sulla oli melkoisen voinen leipä. Oli kyllä joo, oli aika tavalla rasvaa. Mutta muheltiin alas kuitenkin myös paikallisella Oulusella. Niin, tai en tiedä, jos on paikallista, mutta maistuvalla. No, kai se oli italialaista. Joo, vaikea sanoa, kun ei koskaan. Niin, kyllä. Nyt me lähdetään tässä. 13.30. Niin, lähdetään Komolle tästä. Tunnin junaamatta tästä Milano Cadornolta ja sitten se ollaan kohteessa ja siellä vietetään viikko. Oh-oh. Tästä mä jatkan. Helppoa.
Jaha, nyt väsynyt matkustaja kohteessa. Järveä jo vähän näin. Lämmin on. Oh. Me lähdetään tonne mäelle kiputtamaan meidän majapaikkaa kohe. Saan nähdä kuinka monta porosta se nyt olikaan. Pari sataa. Riittävästi. Riittävästi. Päästiin tänne kottiin. Kottiin, niin. Muutettiin just tänne komolle. Joo. Ajateltiin, että kuntokuuri yhdistetään tähän, että kyllä joka päivä tuolta lippasee nuo portaat tuolta kaupungilta tähän. Niin lähtee meiltäkin kuule rellukat. Lähtee, mutta nyt oli vaan matkalaukut mukana, se astetta on raskaampi. Ja ilma on sellainen, niin kuin, miten se sanoisi, hautava. Ihan suoraan, ei aurinko paista, mutta on niin kuin... Meille vähän sanotaan, että how do you do? How do you do? Aika lailla. Kyllä on kuuma, 30 astetta on, mutta semmoisen pilviverhon takaa paistelee tuo aurinko. Että eikä tuule yhtään. Eikä tuule yhtään, mutta ei ole valitusta. Täytyy sanoa, että kun vähän maltaa askelmia nousta ja jaksaa niitä vähän nousta, niin sen voittaa kyllä sitten tuossa näkymässä. Kyllä. Näytetään kohta se näkymä ja pidetään sisätilaan lyhyt esittelykin tässä joku päivä, kun ehditään. Mutta nyt me lähdetään pikkuhiljaa kauppaan. Reput selkään ja täällä on muuten tosi hyvin kyllä niin kuin, siis semmoiset perus basic jutut. Oli kahvia ja kaikki oli valmiina. Joo, että periaatteessa. Juomista niin löytyi valmiina ja sillä tavalla. Alkuun oli... pääsi. Mm. Kyllä. Mutta lähdetään vähän nyt ilman laukkuja, kun lähtee, niin on vähän eri juttu. Joo, mä sen verran pyöräytän kameraa, että näytän sieltä maisemaa vähän sitä, minkälaista tuossa on. Tätä meidän pihaa tässä, näin. Tässä meillä on kaktus. Sä et näytä nyt sitä kaktusta. Kato, miten ei nyt kaktuset. Ja sitten tuolla on tämmönen keinu varmaan sen sakennukki. Mm. Tässä me voidaan saada aamupalaa sen alla. Sitten tästä. Meillä on järvi. Ai, lärvi on siellä. Tässä on meidän lärvi. Meidän lärvi. Tässä on meidän lärvi. Ja sitten? No. Mitäs muuta meillä on? Siinäpä se nyt oikeastaan tuli. No, ei me vielä tiedä. Mm. Ja mä en tee sun vielä huomasta päivästä yhtään mitään. Ei me, mutta katsotaan. Mä aloitan huomenna, koska se huomenna semmonen, niin että tämä lähikylä vähän niin kuluttaisi tässä vähän. Istutaan tuohon illalla, tuohon meidän. Joo, siinä oli matkaoppaita, jos jonkinlaisia tuossa. Joo, istutaan tuohon kato illalla ja mietitään. Joo, nyt kauppa. Nyt kauppa. Hirveä hyökkäys. Mä laitoin tästä, kun mulla oli aika vähissä. Mä laitoin. Laitin katsomaan niinku Dark Jets. No ihan pikkusen, kun kantelemaan, kun on tuossa seuraavassa, niin mä sen pikkusen katsoin. Mä katson samalla tuonne maisemaa ja nautiskelin. Ja, mutta seuraavassa on Martsu. Yllättävän hyvä. Huomenta vaan täällä Kobolta. Huomenta. Ei tällä ole yhtä huono vieläkään. Ei kakeempaa vieläkään. Niin. Vaikka niin luultiin. Niin. Ja syntymäpäivä tässä näin juhlistetaan. Rouva 51. Hyvää syntymäpäivää mulle. Beemiä kuuntelin juuri jo tossa. Mm. Ja uskomattomat päivät tähän väkeerysin. Ai tuskimmalta odottaa. Joo. Tänään meillä olisi tarkoitus mennä varmaan tuonne tätä paikallista Komon kylää kietelemään jalkapelissä. Hyvät kengät joo, laitetaan ja olkapäät piiloon, koska jos tulee jotain kivoja kirkkoja tai muita vastaan, niin rouvakin pääsee käymään kirkossa. Mm. Ja ihan vaan tosiaan urheilunkin kannalta vähän. No joo, todennäköisesti muutenkin tämmöistä askelta riittänyt tässä reissussa. No tulee. Se on kyllä hyvä. Mutta tästä mä päivä lähtee käyntiin. Synttärisankarilla on jo mono syönnillä. Tässä on meidän tää, niinku, tuolla me aina syödään aamupalaa. Tultiin ekat rappuset nyt alas. Niin tässä on ihanasti, kato, ei mene kauan, kun kaktuksessa on melekoset kukat. Ne on vielä nopulla. Niin se on vaan kaktukset. Onko tähän reissuun? Ei varmaan ole tähän reissuun. Kaktukski on aika kaunis kukka. Ei tiedä, pitäisikö sille käydä vähän juttelemassa tässä.
Joo, sit... mutta eikö me nyt lähdetä kuitenkin? Kyllä me nyt lähdetään. Syönnillä. Mulla on mono syönnillään nyt, niin nyt me mennään. Kello on 9 noin. Justiin tuossa joku laiva lähti hirveellä törinällä liikenteeseen. Se on merkki, että mekin lähdetään hirveellä törinällä. Tää kun naapurin koirat meis. Tuolla me lähdetään seikkailemaan. Kyllä. Oho. Sinne lentää. Täälläkin. On hortenssia. Olis siinä Allille paikka myös. Tuossahan on Allin paikka. Ja selvästi. Vähän on rohempia paatteja tässä kyllä. No joo. Tuo on tuolla niinku tuota, se vuokravihkeitä myös. Vois siitä vuokratakin tommosen. Katoin meitä hintojakin joskus, mutta onhan ne vähän semmosia reippaan puoleisia. Tää on vähän niinku varmaan niinku tämmönen kunniamerkki niille, jotka niinku terveydenhuoltoala ihmisille, mä epäilisin. Pandemia-ajalta. Pandemia-ajan se on Markku, onkohan se siis niinku maaliskuu 21, kun se on pystytetty. Siellä kurkki. Mikäs se muistomerkki oikein on? Tässä ei sanota mitään. No niin. Ei kun sanotaan, sori. Se on jonkun Kiusepen muistomerkki, mutta kun mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Mikähän puu tää on? Tää on ihan iso puu ja aivan valtavat kukat tässä. Pitäis varmaan tietää. Taustalla asuntomme. Palaa se hotelli. Ei ehkä ihan. Meillä on paljon parempi. Joo, nyt tultiin tähän komoon, tähän laivarantaan. Lauantai-päivänä selkeästi on enemmän. Tunti sitten oli ihan rauhallista, mutta nyt alkaa olla väkeä jo kohtuullisesti. Funikulaarille oli 300 metriä luvetta. Niin, tietää, että jos sillä haluaa ajella, niin lähdetään heti sitten aamulla. Me ollaan siinä vartissa, kun me... On täällä laivaliikennettä on ja veneliikennettä on. Ja vesitasokin lentää aktiivisesti. Toi ainakin kolmatta kertaa menee meidän yli. Ilma-ala on just kyllä mulle oikein mukava. Täällä vähän käy nyt vinkka. Aurinko ihan pikkusen pilkistelee tuolta rakosta. No, mutta, mulla on hiki aina. No se nyt ei yllätä, mutta siis niin kuin oikein miellyttävä kyllä kuljeskella. Joo, äsken tuossa tuolta rantaa mentiin, mikä näkyy kuvassa, ja nyt me lähdetään tuonne vastarantaan kipuun. Ja sitten me käydään tuolla. Tietenkin me nähdään toi meidän kotoa ja sitten me voidaan illalla sanoa, että me ollaan käyty tuolla. Joo, ja tuossa meidän kämppähän on tuolla kukkulalla, tuolla melkein ylimpänä, tai itse ylimpänä. Niin, eikö se ole tuo? Se on se valkoinen. Valkoinen siellä. Siellä on meidän koti. Pitää laittaa tähän zoomata tälleen pukemaan. Niinpä. Kyllä on hyvä ja siis mieletön näkymä. Joo. Noin laivallakin olisi tarkoitus lähteä, mutta vielä on päivä päättymättä. Joo. Nyt tultiin taideteoksen äärille. Niin. Onkohan täällä, olisiko täällä joku? Kato, tässä on nyt tämä, ilmeisesti tämä, joka tän on tehnyt. Tämä on Daniel Liebeskind. Yksi jousi jäänyt tänne. Ei lähtenyt Suomeen kylmiin pesiin. Lapin kesä olisi kuule kannattanut. Se jäi tänne pyllyä pesemään. Kyllä siellä olisi tunturin kyljessä hyvä.
komea eläin. Se on joku sodan muistomerkki. Joo, monumentti. Mä tarvitsisin varmaan jonkun suomennoksen. Joo. Kyllä, no, tässä se pitää olla tommonen massiivinen. Joo, ja siis mä olisin halunnut tietää, mitä toin suomeksi. Sitä mä tässä hain. Uskomatonta totta, mutta tollasta niin ne pelataan Serie A:ta ensi vuonna. Aika heikossa hapeessa. Tää ei ole kyllä varmaan nyt oikein paraatipuoli, mutta oli miten oli, niin kyllä jos remontin tekeille tää on, niin syytä on. Joo. Tää on tämmönen... Katsotaan me tuosta jotakin. Aktiivinen vesitaso toiminta koko ajan koneen ilmassa kyllä. Tässä on se lähtöpaikka. Tuolla oli huoltohalli, siellä ei kuinka monta vanhaa konetta. Tuollakin on kyllä ihan niin kukkia ja kaikkea. Villa on hieno. La Rotonda vai mikä se on? Vanha. Näitä on vähän huonossa kunnossa. Oh. Näitä täällä riittää. Villa Gallia. Tää on 1600. Mm. Joo. Sen kuortopukin on siis. Siinä edelleen on siis kongresseja ja miitinkejä. Sen näkee noista, kato, noin modernisoitu kaikki noin tilat tuosta alkaa. Mut sinänsä kiva, että on niinku otettu käyttöön. Ettei vaan töröitä. Niin se äskeisessä villassa oli siinä. Siinä oli käynyt Napoleon ja tsaari Aleksanteri toinen. Ja sitten Itävallankin se Ferdinand olivat olleet vierailulla siellä. Ketä meidän oli? Kaikkihan me oltiin siinä. Napoleon. Otettiin vähän Aperol Spritziä siinä sitten porukalla ja järjestettiin Eurooppa uusiksi. Niin se meni. Tätä ihmeteltiin, että punaista tai violettia puutulta kaukaa näkyy ja erottuu kaukasta. Hieno näköinen. Mikäli on lajiikin. Tuli tää Villa Olmun alue. Tää on se kaikista isoinnista. Joo, mutta kyllä oli tuo pätkä, oli mun ihan suosikkipätkä toi, missä oli noita. Aivan ihana. Nyt pitäisi päästä grappaamaan jotakin syötistä. Nyt voitais kokeilla, että saisiko tosta kahvilasta jotakin kaksi turistia. En tiedä, saako. Myykö ne meille mitään? Tosi hienoja tämmösiä veneen säilytysluolia monessa villassa tässä. Voi suoraan järveltä ajaa tonne sateensuojaan veneen. Täällä on jotkin häät tulossa. Täällä on ihan selvästi, kato, tuossa morsian kohta kävelee. Tuossa näkyy, että siinä on se jäätä kyttää. Totesin, että jos mä jään tähän kuokkiin. Jos mulla jää tää tänne näiden väliin, niin mun pakko osaa nyt tuonne. Kyllä. Sitten ollaan Alessandro Voltan aukiolla. Tässähän me eilen käytiinkin jo. Joo, ihan ekaan illan. Tässä Imurin keksijän aukiolla. Tää on uudelleen nimitetty niin. Kiitos tästä historiapläjäyksestä. Mä oon aina luullut, että se on joku muu, mutta se onkin Mr. Volta. Mutta kyllähän, täytyy sanoa, että niin tärkeä asia on kyllä kyseessä, että ansaitsee patsaan täällä. Eikö? Kyllä. On niitä huonommista syystä. Oikein mukava paikka täällä on näitä ravintoloita vaikka kuinka paljon. Vai mitä? On. Sadekin. Pieni sade tuli äsken. Täytyy sanoa, että ei sitä oikein voi sateeksi edes kutsua. Mm. Touristioppari kertoo, mikä tää on tää? Tässähän on tällainen
Okei. Tää on muuten paljon oikeesti niinku esteettisempi ja kauniimpi kuin oli se yksi, mikä aikaisemmin nähtiin, se muistavaa. Niin tässä on ihan hirveä nättiä silmiä. Joo. Mutta mikä tämä on, niin tuota... Se on joku... Tuossa on historiallista muuria tuossa ja sitten... Hirveän kaunis on ja ihanasti nuo kasvit, kato miten ne kasvaa tuolla. Siis se on mun mielestä jopa niinku upeinta tässä. Miten nuo kasvit valtaa sen. No, palaa jotain historiallista muuria tämä. On. Kai tää jossakin lukeekin. Ja sitten tässä on tämä. Tää taiteilija jopa nyt... Mä oon törmätty nyt useammassa paikassa tämän taiteilijan töihin. Nämä on tosi hienoja. Näissä yhdistetään siis tosi upeasti siis tätä vanhaa antiikkia. Mm. Tässäkinhän on siis, eikö tämä ole Herkules, joka tässä taistelee? Mm. Niin. Niin se, että se on yhdistetty tähän niin kuin nykymaailman ilmiöihin. Sekin se irtopää juttu. Mm. Niin sillä oli ne kaulatatuoinit ja muuta. Tämä on mun mielestä todella, todella niin kuin mielenkiintoinen ja hauska. Niin. Joo. Ja nopea googlaus. Tämä Porta Torre. Ja tämä on siis Komon kaupungin portti. Keskiaikainen. 1192. Ei huono, ei ja ollenkaan. Ihmekö tuo turistiopas tiennyt? Aika jännä. Niin. Ja täällä mennään hiljaa markkinoille. Kun aamusarasta. Nyt on kyllä jo iltapäivä. Mutta on markkinoille menoa. Enkä mä tiedä kuinka hiljaa me nyt tässä mennään, mutta on monenlaista. On. Tuolla oli kyllä äsken mehän enemmän... Mehän aina työkentäisiin markkinoista. No ei me ole hirveästi. Ei koskaan ole yhtään mistään no mitään. No ei, mutta siis esimerkiksi tuossa äsken se kirjakauppia, se olisi... Sä vaan aina meet niistä ohi niin kuin enemmän, ennen kuin mä kerkeen edes niin kuin kissaa sanoa. Mutta ei mutta joskus tunnelman vuoksi käy. Komon Duomo lähestyy täällä. Me tullaan täältä niin kuin takaoven kautta. Kova edes päästä siihen sisään, mutta saa nähdä, onko se auki. Se on tuossa lähempää niin kuin hurjimman, isomman näköinen tuolta mäen päältä, kun sitä katsoo, niin se näyttää aika pieneltä, mutta iso kirkko on kyllä. Hei, tuolta osaltais päästä sisään. Kyllä hieno. On. On. Vitla, että nämä on tosi vanhoja, nämä tekstiilit, kun tämä on nostettu. Hienoja nämä lasimaalaukset. Niin, siinä on vähän niin kuin Notre Dame henkeä. Niin 1396 aloitettu tämän katedraalin rakentaa. Näitä se sanotaan. Aika makea. Tässä aika vanhasta on kyse. Niin 1510 on niin loppunut. Pitkissä kantimissa nämä projektit. Mitäs oli mielipiteet synttärin illallisesta? No kyllä oli mieleen mainuva ja hyvä. Semmoinen niin kuin tiedätkö, että sain eteeni ruokaa, jonka jotenkin niin kuin tunnistin ruuaksi. Ei mitään kummallisuuksia, vaan silleen, että pistit niin kuin oikeasti haarukan siihen ja sitten ottaa siitä ja miettii vaan, että kuinka hyvä tämä voi olla, tämmöinen basic ruoka. Se oli hyvä. Se oli tosi hyvä. Niin, vähän yllättävä. Sulla oli kanakotletti nuijittu pihvi, jossa oli parman kikkoa päällä. Ja siis ne juustot. Ne juustoa. Ja mulla oli paahtopaistia ja juustoa. Ja sitten oli vihannekset. Joo, ei. Vihannekset siellä sivussa, niin oli ihan riittävä, ei tarvinnut peruna olla. Kyllä. Ja nyt hei, me ollaan kävelemässä ylös meidän kotiin niin, että meille ei kummallekaan tule hiki. Se on tässä niin kuin se. Voit sanoa, ensimmäiset portaat menni. Niin. No kun niin sinulla ei tarvitse hengittää. Kato, nyt mennään ihan näin, että yhtään ei tule hiki. Ollaan ihan. Mä voin sanoa, että kun ollaan perillä, niin tästä voi vääntää tästä paijasta. Voi ymmärtää kyllä. Mutta niin kuin, joo.
enää 150 kunnasta. Niin, ajattelen ihan lopusuoraan vedetään jo. Ja ihan kopottimilla. Mutta tämmönen päivä meidän tällä. Hyvää päivää. Tänään. Ja huomenna voin tämä homma jatkuu taas. Ja lähdetään taas yllättäen kävelemään. Ja ylämäkeen. Kuka yllätti? Ei kukaan. Kädet pystyy enemmän ainakaan. Tai itsepäin suunnittelen. Niin. Tervepä vaan tervepä. Tervepä vaan tervepä. Niin se vaan lähti taas emänän jalat vaan eteenpäin. Kyllä. Syönnillä on taas. Ylämäkeen mennään. Se on tuonne Brunatteen kohti lähtien. Joka on tässä Komo yläpuolella Kukkulan päällä. Kyllä ne käydään siellä ja katsotaan sitten siitä. Siitä eteenpäin, mihin sitä eksytään. Aika tämmöset nousuvoittosta. Oh, toistaiseksi. Tuolla niin. Muuhan muurin murtuminen pitää mennä varovasti. Tuolla alhaa oli tonne. Brunatte tai mikä tuli se nimi siinä. Joku jatko 1,1 kilometriä. Eli käytännössä tämmöt katoi, että tää nousee joku 400 metriä siinä. Reilu kilometrin matkalla. Niin ihan on kipuomista. Mutta ihanaa. Kyllä sitä tämmöisessä näkymässä kuitenkin ja tunnelmassa. Ja mielelläänkin kuitenkin. Mm-hmm. Astelee. Ei huono. Ei huono. Tämä vauhti pitää semmoisena hyvin maltillisena tässä. Onko se helppo hengittää? Täällä on helppo hengittää. Raikasta. Ja hikkeä pukkaa. Norot vaan valuu niskas. Siellä sitä toisen puolen vuoret järvi vähän vilkuttaa, mutta se jäskettää näitä kaikenlaisia kukkasia täällä tulee myös vastaan. Mutta jatketaan pikkuhiljaa. Se pitää välillä vähän hengittää. Aika tavalla kovaa nousua. Tota järveä vähän pitemmällekin tänne tultu. Niin pohjoiseen suuntaan tästä pikkuhiljaa. Täällä tulee joku portti. Pääseekö? Ollaanko me väärässä paikassa? Vai? Ei kai se. Joko siitä tai tuosta edellisestä, mikä oli. Ota, mä käyn kattomassa. Et kääntyykö täältä vielä? Tämä vähän luulee. Mahtuu mun kynnysiin. Juuri iso, niin se hanuuri ei tuosta mene. No, otatko kameran? Todistit tänne. No niin. A hunter. No kyllä, siihen jäi ehkä sentti molemmin puolin. Mut jos se on sen ansiota, kun olit kävellyt tuossa. Sen verran se oli pienentynyt. Tämä on maisema takia äskellä. Joo. Mä voin jännittää, mitä täältä tapahtuu. Tulee nyt vasta. No, eteenpäin. Tämä muuttui ihan liian helpoksi. Joo. Ei tarvi niinku tarkkailla askelia. Saa olla aika tarkkana tuossa rinteessä, että jos rupeaa uuvuttamaan, niin siinä jos astuu harha-askeleen, niin se on aika iso pudotus. Silleen täytyy olla keskittynyt koko ajan kuitenkin tuohon hommaan. Tuossa kyllä, mutta sen tiimesti. Koiria tuolla. Tämä loppu aika tuonne Brunatten. Mennään vähän niin tietä pitkin. Että vähän levumpaa kävellä, vaikka noustaan varmasti vieläkin. Mutta tuo oli kyllä aika jyrkkä pätkä tuo. Joo. Ollaan jo aika korkealla, mitä tehdään. Voi katsella Komon pelejä tuolla kaukaisuus ja näkyy stadion. Ja näkyy sitten vähän jo kauemmaksi tuonne noin muutkin kaupungit. Ja. Niin, noitten niin kuten taakse ei ole nähty kyllä meidänkään kännyt. Täältä näkee. Tässä on jonkun villa. Puutarha tuossa. Se 15 miltsiä ei riitä, mikä niissä ikkunoissa on niissä esitteissä. No, se tohon trittää.
sinne se funikulaari lähtee. Se oli joku, mitä se oli, jotain 3 euroa vähän reilusta. Yksi suunta. Siinä on se paikka, mihin voisi lähteä. Siellä on myös semmoinen church. Church. Pitäisi olla semmoinen pissarutiino. Se, kun se puhuttelee mua eniten. Siinä näette onnellisen ihmisen. Niin, sain vähän ruokaa ja juomuakin siinä väliin, ennen kuin lähdetään taas jatkaan tamppaamista. Mutta nyt löytyi lapselle. Diego-sukat. Diego-sukat. Aivan uskomaton, paras mahdollinen löytö, mitä voi olla. Nyt on onnellinen ihminen. Täällä oli löytyikin hienonäköinen kirkko. Tää täällä tonne majakkaan kohti pikkuhiljaa kävelemässä. Se on nättiä ja nopeeta, kun sieltä sitä tullaan. Paljas jalkakengillä hieronta samalla jalkapohjalla. Mugulakivillä. Joo, voin sanoa, että ei ole paljon se kenkien ydinaluetta tämä. Tää on kuule ydinaluetta. Tämä mugulakivi. Niin. Mutta taas me noustaan. Miten se on mahdollista, aina vaan noustaan? Niin. Tässä täytyisi alas. Funikulaarilla mennään sitten alas. Olisiko niin hyvä? No se sopii ehkä mullakin. No. Tuonne pääsi jatkuu. Tuolla se näkyy. Majakka. Paara Voltiano. Eli Voltan majakka. Taas se imurin keksijä. Taas se imurin keksijä. Hyppii täällä. Niin. Tänne on semmoinen 700 nousumetriä tänne asti. Tuolta, mistä me lähdettiin. Ihan kohtuullinen pätkä. Ja emäntä menee kepardi vaan. Kuivan kesän varaa. Niin. Niinpä. Siinäpä se on. Majakka. Joo. Kyllä. Siinä on myös kun on päässyt särkkiä, mutta kunnesti ei. Niin, tuohon maisemat kohdillaan. Ei mihinkään. Ei mihinkään. Mä yritän hahmottaa. Tää? Mä yritän nyt hahmottaa, että mistäs me eilen katseltiin tänne päin. Tuolta. Aa. Se oli Villa Olma siinä. Näkyy se uimahas vieressä. Hyvin näkyy vaikka vähän sumustakin. Tosi pitkälle tonne. Figlia mia, cutte tare, mamma mia, pensaci tu. Se tu togni lo pesce e ole, i tu vai, i tu vene, sembra lo pesce, ma lo tene. Se ci picchi la fantasia, mi piscio io la figlia mia. Täällä on jo tossut sauhua täällä. No niin. Ukko vaan kattelis maisemia ja. Joo, se. Ja roneetta. Ja säätää laitteita. On sillä. Ja se on ton sivustaseurien paikka, se on hirveän vaikea. Niin, paikallaan pysyvä sivustaseuraaja. Kyllä mä muuten seurailijahan meillä. Mutta tuossa oli, paljon se oli sitä. Funikulaari sitä ala-asemata oli 33 minuuttia, kun se oli kävellyt tänne ylös. Se on semmoinen paristaa metriä ehkä ylöspäin. Ja aika lähellä varmaan pitkin paikkaa. Mutta nyt me lähdetään pikkuhiljaa laskeutumaan.
sen gelittiin, että sitten tuli tapahtumaan. Ai Puukrossingilla. No mekin. Se on tämmöinen piste tuohon, että siinä voi tuoda kirjeen. Joo, joo, ja sitten siitä voi... Mä lainit. Se on tällainen. Siellä näyttää olevan jotakin, mutta olisi voinut kyllä tuoda oman. Mutta keskimäärin helpompaa mennä kuitenkin alaspäin. Mm. Aika paljon. Kyllä. Laskettelua. Uskomaton tekniikka. Slalom. Jaha, sitten ruvetaan pikkuhiljaa lähestymään Brunate funikulaariasemaan. Oikastaan kotiin. Tässähän olisi kävelty. No helposti. Joo, tämä nyt alaspäin menee ihan. Huomaa, että tuuli rupeaa yltymään vähän. Tietää vähän sitten sataskohan se tämä vettä, kun se vähän lupuu sitten. Niin, ei kyllä isoja määriä ole. Pientä. No tuossa matkalla taas ihmeteltiin näitä kukkasia ja muita. Mä kurkkaan tämän. Sitten otan hattu pois. Push. Kirkon tsekkaus nopeasti. Sitten funikulaarilla alakertaa kohti. No on. Aina saa kärsiä ja häveen. No. Pitikö sen olla mennä noin? Mä menisin paljon mieluummin niin kuin ylöspäin jotenkin. Selvittiinkö me? Joo, ei se ollut ollenkaan nyt lopulta sitten niin paha. Hirveästi on väkeä tunkemassa ylöspäin tuohon. Ja täytyy sanoa, että suosittelen menemään ihan omilla jaloilla sinne ylös. No siellä joo, ja jos omat jalat vaan kantaa. Aika kova sinne on mennyt kyllä itse. Mutta... Niin, mutta siellä oli sellainen amerikkalaismies, niin me annettiin sille kyllä niin kuin täydet pisteet. Se... Mutta ei ne varmaan alhaalta asti ollut kävellyt. No, ei tiiä. Ei tiiä. Vähän epäili. Mutta rouvansa veti kädestä ylös asti. Niin mä ajattelin, että jos olisi tullut siihen sopivat sen baarin viereen, niin mä olisin tarjonnut olueen. Niin, eikö sillä samaa tunnelma kuin sulla on niin, mun kanssa. Niin, aivan, että saitan sen kyörättyä sen puolisonkin sinne ylös asti. Niin. My man. No. Mutta joo, olipa aika mukava tommonen retki. Siis kello on nyt niinku 3 ja 10 maissa meidän aamulla lähetti. Mitä meni, että heilahti? Että joo, koskia vähän punottaa. Pari taukoa siinä onkin kunnollista. No joo, kyllä. Helposti tosiaan se meni ja olisi siitä kävellyt alaskin. Oli. Vettä ostanut vaan ylhäältä. Niin, no kyllä sieltä joo. Mutta me nyt kokeiltiin. Tuo funikulaari tuli tuossa aika mukavasti. Mutta nyt tuossa ollaan täällä. Ihan Komon rannalla taas. Näissä maisemissa. Ei huono tämäkään. Ei. Näyttäisi vähän siltä, että videomateriaali niin paljon, että tämä julkaistaan aika monessa osassa varmaankin. En tiedä kuinka monessa osassa, mutta kuitenkin tämä osa loppuu nyt tähän näin. Että kiitos, kun katsoit videon ja laittakaa hän tykkäyksiä ja kommentteja. Ja jos haluatte vinkkejä Komolta tai Bergamosta, niin saa laittaa viestiä. Kyllä. Moikka moi. Moikka moi. Tyk tyk. La la ni la, pisha fritta battala. Ue kumpaan, nukala, maleikka, jakata. Oh mamma, pisha fritta battala.